Mitä jos se, joka pelastaa sinut, ei aseesi, koulutuksesi tai suoja, vaan energia, ensimmäisessä jaksossa vie sinut Grizzly-maahan, missä vaimoni ja minä näimme suurimman karhun. Ja mitä tapahtuu, on outoa, mutta se on järkevää, jos uskot värähtelyyn. Lennämme myöhään, ennen pimeää, silloin on turvallista. Leiri oli jo pystytetty aikaisemmalta reissulta, ja hirven sisäelimet olivat vain 40 metrin päässä. Ja karhu tulee, ja vaimoni päästi ulos. Melko outoja sanoja, jotka kaikuvat vielä tänä päivänä, ja hän sanoi, voi, Jumalani. Hän ei ollut koskaan tehnyt niin, ja minä kaivan vatsapussista, hän sanoo, voi, Jumalani. Karhu, ja katsoin, ja näin suurimman karhun, jonka olin koskaan nähnyt, kääntyi ja meni pois leiriimme. Meillä oli valinta, pysyä alttiina koko yö, kanssa sisäelimet lähellä, tai kävellä leiriin, kun Grizzly oli siellä. Tämä karhu pelotti meitä molempia. Silti aioimme mennä suoraan sinne, missä hän oli polulla, viedäksemme meidät teltalle. Se oli vain 2 jardin päässä. Ja karhu onneksi tarkasteli meitä, kääntyi ympäri ja lähti, ja saattoi kuulla hänen painonsa kuin hevosen juoksu. Kuuli vain jyrinän tundran yli, kuinka raskas hän, ja oli pelottavaa pakata. Kylmä laukku lihalla, ja pihvejä, hampurilaisia ja makkaroita, ja sitten palata sinne leirille, tietäen, että hän oli siellä yön 100 jardin päässä tai 40 jardin päässä. Hyökkääkö hän? Hyväksyykö hän meidät? Sain vaimoni menemään ja meillä oli aseet esillä. Vaimoni oli. Kello soi. Leirissä olimme. Olemme leirissä. Me tulimme. Sytytimme tulen. Onko se iso? Se on iso. Iso karhu, mennään, mutta hän on suurin. Grizzly-karhu, jonka olemme nähneet, hän on leirin takana. Pääsimme telttaan, joka oli ystävämme, ja hän teki siihen suuren reijän. Hän ei tykännyt hajusta, ehkä, tai energistä, joka oli yhä kaverimme jäljiltä. Kerro kommenteissa, mitä ajattelet. Oliko se tuoksu, haju, energia, koska ystävämme oli kakkostaso. Hän oli tappanut sodassa. Hän oli alfamies. Aistiko karhu energian? Hajua. Mikä se oli? Leiri, katso tätä. Tsekkaa. Hän puri reijän telttaamme. Pimeää on. Ja meidän on saatava kaikki leiriin. Kello on 9. Mennään. Yö oli taianomainen. Revontulet tanssivat, ilma oli rauhallinen. Mutta sen karhun läsnäolo oli raskas, koska tiesimme, että se oli 100 jardin päässä puiden takana. Istuessani nuotion äärellä noin 10, vakuutin vaimoni, että olimme kunnossa. Kuulimme suuren äänen ja tiesimme, että karhu oli lähellä 40 jardin päässä. Emme nähneet sitä tulen takia, joka loimusi. Ja emme nähneet karhua, mutta se oli aivan siinä pajujen takana. Se oli katsonut meitä ja tunsi olonsa mukavaksi tullakseen syömään, kun katsoen meitä 40 jardin päässä. Kuuli sen hengittävän ja rouskuttavan luita ja murtavan selkärankaa hirvestä, joka oli ollut siellä.
Se oli todella outo tunne miehenä, aviomiehenä. Olen valppaana. Mitä nyt? Se ei pelkää tulta ja olen suojelija. Uskon, että tuli ei pitänyt meitä turvassa. Se oli tila. Luonto tuntee energian ja eläimet tietävät. Kysymys sinulle. Tunnistavatko eläimet pelon ja rauhan? Tuntevatko ne värähtelysi? Manifestoinko, että karhu tuli leiriimme? Koska olen kertonut kaikille ystävilleni, karhun näkeminen metsästyksellä ja sen tulemisen leiriin oli bonus. Vedinkö energian uusia jaksoja joka viikko? Ajattelutapa, hirvi ja salaisuus. Tervetuloa.